ollaan riidelty Jessen kanssa jostain. Tunnettu 15 vuotta. Puolet ajasta tehty juttuja yhdessä. Aloitettiin käsityöläisenä ja nyt tehdään taiteita. Viimeisenä vuosina nahina on ollut koko ajan. Köröteltiin yhden projektin takia akalle ja istuttiin paljon autossa. Riideltiin rahasta, silmukkaruuvien kantokyvystä. Kummat oli köyhimpiä lapsina. Kumpi pystyisi oikeasti tulemaan toimeen käsillään. Jesse kertoi sen isovanhempien kantakirjaorista. Ja mä kerroin vastineeksi maalauksesta, jossa näkyy meidän suvun työhevonen. Jäljellä on ainoastaan se kuva. Hevosen nimeksi mutsi sanoo Tahdin. Ja kun Jesse ei muistanut sen kantakirjaorin nimeä, mä pääsin niskan päälle. Mutsi tosin aina keksii ne yksityiskohdat, mitä ei tiedä. Ja mä jatkan sitä samaa, mutta siitä jää niin harvoin kiinni. Syksyllä Sipolat muutti Turkuun. Mä kirjoitin apurahahakemuksen, että yhdistettäisiin kaupungit ratsaan. Ratsastettaisiin Helsingistä Turkuun. Todistettaisiin sillä, että ei hyvät tekniikat vanhene ja että käsityöläiset on parempia kuin insinöörit. Muistettiin sillä meidän sukujen hevosia. Jaoin hakemuksen verkossa, jotta porukka näkisi, mitä aiotaan. Se jakaminen oli katkeraakin. En uskonut, että saataisiin rahat ja ajattelin lähteä pystyt paukkuen. Kun laitoin hakemusta laatikkoon, tuli fiilis, että on hullu. Ajatus oli hullu ja vaarallinen. Mä en ollut ratsastanut sitä ennen kertaakaan, ja Jessenkin kokemukset hevosista oli ponista, joka niillä oli ollut lapsena. Niillä rahkeilla sitten ratsastettaisiin parisataa kilsaa liikenteen seassa. Näin sen taktisesti. Mitä lähempänä vaaroja taiteilija liikkuu, sitä todennäköisemmin sitä ostetaan. Ennen joulua sain puhelun. Parin sekunnin varoajalla päädyttiin videohaastatteluun. Mä päädyin lehtihaastatteluun. Meille vittuutiin aamuradiossa. Mutta hän on itse valmis ottamaan kyllä 30 tonnia tämmöiseen huuhaahan. Jeesus, mitä urpoja. Hesarin lööppi oli spektaakkeli. Jesse mainittiin kanssa, mutta huomio keskittyi muhun, koska kaikki odotti, että koska tipun hevoselta tai jään kiinni teennäisyydestä. Alleviivasin haastattelussa urbaanisuutta ja hevoskammoja, allergioita. Yksissä avajaisissa mua taiteilijatyyliin onniteltiin apurahasta. Kysyttiin, että pelkäänkö hevosia. En myöntänyt pelkääväni, mutta esiteltiin taktikkoa. Anna muistaa, että ollaan tavattu baarissa. Alettiin törmätä tuttuja jutuissa. Useimmiten sen aloitteesta. Pietarin tunsin vanhastaan. Mun ja Emmin hääbileissä ne istui samassa pöydässä. Pietarilla oli joku show, se hyppäsi polville ja huudahteli. Se meni musta yli, mutta nauratti Hannaa. Hanna kerää friikkejä. Loppuillasta ne käveli Alppipuistosta kohti Töölöä. Meillä on ollut Pietarin kanssa juttuja ennenkin. Nykyään se on toimittajana radiossa. Ei olla toistaiseksi ajauduttu riitelemään. Mulla ei ole tarvetta brassailla sillä. Ehkä se johtuu ikäerosta. Kömähtelen, kun keksin päästä viittauksia johonkin teoreetikkoihin. Mutta Pietari aina korjaa uomavaiheesta. Hanna on veteraani hevostyttö ja innostui heti, kun saatiin Jessen kanssa ratsastamiseen rahaa. Sillä oli ideoita, kehen kannattaisi olla yhteydessä ja mitä tehdä. Ne oli ensimmäisiä edistysaskelia. Ja käytiin ensimmäisellä ratsastuksella sen lapsuudesta tutulla talleella. Kiinnostaa se, että mä välttämättä niin ratsastaisin kehää kiertäen niin kuin joka viikko kerran tunnin ajan. Mutta sitten jotenkin mun mielestä hevonen on muuten. Se on niin kuin mielenkiintoinen elää. Yhdessä kuukaudessa voi tapahtua enemmän kuin vuodessa. Seuraavilla viikolla kierrettiin Pietarin kanssa kenttää kaarella ratsutalleilla. Soiteltiin Hannalle tuntien jälkeen ja kerrottiin, miten menestyttiin. Pietari oli keksinyt, että rupesi toimittamaan projektista lähetyksiä radioon. Yhdisti työn ja huvin. Talleilla apuopettajina toimivat esiteenitytöt toimi meidän mentoreina. Tai oikeastaan sensoreina. Niiden seura rajasi sitä, miten hevosia pystyy lähestymään. Oli parikymmentä astetta pakkasta ja tytöt talutti meitä opettajan ohjeiden mukaan. Ratsastuksen opettelu alkoi siitä, että harjoiteltiin, miten pitää ohjaa käsissä. Se on sama kuin harjoittelisi pitämään kynää kädessä, että voisi joskus kirjoittaa romaanin. Kenttää kierretään ympäri ja pysähdellään. Kaikki lähtee samasta merkistä liikkeelle. Ihan samanlaista kuin sulkeiset armeijassa, ja sieltä ne tavat on peräisinkin. Oppiminen vaatii keskittymistä ja tekemistä, mutta on helppoa.
maksaa vaan ja tottelee opettajalle. Jos jostain jää jumiin, niin sanastosta. Opettaja huutaa, että huomioi ulkoa ja selkeämmät avut. Enemmän sisäpohjatta ja että nyt on hyvä peräänanto, eikä tajua mistä se puhuu. Vaativinta oli kestää kentän laidat arvioivia katseja. Ratsastuskouluissa opetellaan ratsastamaan. Jos haluaa enemmän, siitä pitää maksaa erikseen. Hän on vähän sellainen hankalien tilanteiden nainen aina. Mutta ette kanssa selvästi huomaa, että näillä on päiviä ihan eri tavalla. Tuntien välillä käytiin erityiskoulutuksissa ja kursseilla. Tutustuttiin Katariinaan, tavallaan hevoskuiskaajaan, ja harjoiteltiin muutamaan otteeseen hengittämään hevosten kanssa. Opittiin, miten ne poistaa toiseltaan stressiä. Rauhoittaa toisiaan hengittämällä samaan tahtiin. Niiden selviytyminen on kiinni siitä, että ne pysyy samassa vireessä. Niin ne voi välittömästi tehdä yhteisiä päätöksiä eikä törmäile laukotessaan leijonaa karkuun. Ne ajattelee laumana. No hei, se on Eero Ylivakkuri tässä, terve. En kasvattele pahan aikaa. Meillä on tässä tosi kiinnostavaa tietoa. Me tässä opetellaan sitä, että miten hevosta voi rakastaa. Ja olen lähetellyt teille sattumakaupalle näitä sähköposteja sinne hevosjärjestöihin ja liittoihin ja näihin lajikomiteoihin. Anteeksi, että montahan teitä ei ole, että vasta näihin sähköposteihin, niin että voitaisiko tavata. Että mä en osaa ratsastaa ollenkaan, että jos teille tulisi mieleen, että miten Helsingistä voisi ratsastaa Turkuun, niin se olisi aika hyvä. Tai jos jotain henkilöitä olisi, johon voisi olla yhteydessä, niin mielellään ottaisin vinkkejä vastaan. Että kaikkiaan niin kuin tässä projektissa on ajatus siitä, että voidaan niin kuin noita hevosen mahdollisuuksia tieliikennöinnissä edistää. Että kun loppuu öljy ja rahat, niin sitten pääsee silti tapaamaan kavereita, vaikka ne asuu kaukana. Että laimihan kaikkihan tämä on ihan todellistakin, että jos talot lämmitettäisiin hevosen paskalla, niin sehän olisi hyvä. Ja jos tehtäisiin vaikka hevosella niin kuin tehtävästä työmatkaliikenteestä verovähennyskelpoista, niin sehän olisi aika hyvä. Tehdäänkö yhdessä degrowthista hauskaa? Liittolaisuuksia juurikaan syntynyt. Hevosalalla on tiukat raamit toiminnalle. Resurssit on tiukoilla ja väärässä seurassa näyttäytymisestä voidaan rokottaa. Uudenlaiset viritykset uhkaa perustaa, jolle osaaminen rakentuu. Kun taidot on käsityötä eikä niitä pystytä selittämään, jengi turvautuu amuletteihin, kohtaloon ja geeneihin. Kaikissa ääripäissä snobbaillaan. Huomio keskittyy esitykseen ja tohelointi eläimen kanssa kätketään. Kaikki toiminta eläimen kanssa on lopupeleissä tohelointia. Ihmiset, jotka on tekemisissä hevosten kanssa, on tekemisissä ydinasioiden kanssa. Ihmisten ja eläinten luoman kulttuurin kanssa, mutta yleisö ei näe sitä itseisarvona. Hevosten pitäisi tehdä oikeaa työtä ollakseen arvostettuja. Osallistuttiin työhevoskurssille keväällä. Kun Hanna, Pietari ja Ulla käänsi yhdessä voimme peltoa, alkoi naurattaa. Se hevonen ei ollut tekemässä työtä, vaan luomassa hipstereille värikästä kokemusta. Nykyhevosen ammatti on draamaohjaaja. Tutustuin Topin kautta Raitaan. Se on taiteilija, joka on tehnyt teoksia hevosten kanssa. Sen kautta aloin rampata Tampajan talleilla ja pääsin patun hoitajaksi. Se oli opettavaisin yritys tutustua hevoseen. Ratsastamista opetellassa joutuu koko ajan viemään niin kuin tanssissa. Ja jos ei vie hyvin, niin toinen turhaantuu. Itseään nolottaa ja tunti menee pieleen. Nolottaa hevosen silmissä. Maasta käsitellessä, ilman tavoitteita, tappaakseen aikaa oppii paljon enemmän. Sama pätee varmaan kaikkeen. Vanhan hevosen harjaaminen on hienoa. Se ei hötkyydä. Hevonen kuulema laskelma, että se on helpompaa, niin niiden toiminta on energiatehokasta. Ne liikkuu vain, jos on tarve ja silloinkin lyhimmän matkan. Hitaasti, jos voi. Kasvissyöjien tyyliä. Raita oli ensimmäinen ystävällinen hevosihminen, johon tutustuin. Se halusi, että oppisin ymmärtämään hevosia. Sitä kiinnosti, miten ummikko lähestyy koko juttua. Se teki iltatalla ja mä toimin sen assarina. Käytännössä hevosten tarjoilijana. Jokaisella hevosella on oma dieettinsä. Kourallinen sitä, tätä ja mysli. Raita kertoi, että jos hevonen syö pelkkää heinää, se voi hyvin. Ja siinä me kuitenkin punnittiin omistajien luvattomia reseptejä. Että miten paljon sitä ja mitä ja tätä. Missä muodossa, 10 minuuttia ennen vai jälkeen. Ruokailun säätely on keskeinen osa ratsutallikulttuuria. Se on kuin vieraslaista bulimia. Hevosista on niin vaikea saada muuten tolkkua, joten ratkaisun on kaikki on yhtä mieltä siitä, että ne tykkää syödä.
ruoan ympärillä on kehittynyt oma taiteensa, joka on loppupeleissä kontrollointikeino. Sillä otetaan se eläin haltuun ja kuvitellaan, että voidaan vaikuttaa siihen. Mun tuotantokello tikitti. Oli pakko saada hevonen alle, että saataisiin projekti uralle. 4 kuukaudessa oltiin opittu ravaamaan ja pysähtymään, mutta hullutkaan ei lähteneet vuokraamaan hevosta ratsastustaidottomille. Mä ajattelin pelkkiä hevosia ja tartuin ekaan mahdollisuuteen ostaa sellaisen. Mä luulen, että se voi niin tässä on erona se, että tää on niinku ammattilainen ratsastanut sitä. Tää ei ole ratsastuskoulun hevonen lähtökohtaisesti. Tää on, niinku, tässä on vielä ne, niinku, se hevosen parhaat ominaisuudet jäljellä. Et se on niinku, vähän herkempi kuin semmonen ihan puulla päähän lyötä tunti jyrä. Joo, se on niin herkkä. Miltä näyttää askelus? Ihan normaalilta mun silmä. Laita nyt se kypäräis kiinni. Ja... nyt kun oikein mennään sääntöjen mukaisesti. Nyt mennään. Joo, nyt joutuu mennä sääntöjen mukaisesti, kun on ratsastuskoulussa käymässä. No niin. Joo, pysyt ensin tässä vähän lähempänä. Joo. Mitenpä pidettiin ohjat toisinpäin ranne? Ja hyvä meneväinen mieli. Hän on meneväinen ja reipas. Jesse, on pyyhki ihan jees tuo. Todellakin. Harva täti saa sitä noin rauhallisesti menemään tunnille. Niinkö? Joo. Ai. Mä en tiedä kevennäks sä vaan jarrutat sä. Kamera, sun pitää tottua näihinkin sitten. Lähdetään matkalle yhdessä. Tämmönen on koko ajan posottaa sua päin. Kamera. Joo. Mä luulen, että tää voi olla niinku energiapoliittinen konsultti tai... joku agriological... niin. Tutkija. Voisiko tää olla vaikka dosentti? Dosentti kuulostaa ihan hyvältä. Joo. Ja me ei voida myydä dosenttuuria, koska me ei olla akatemia. Mun voidaan pyytää... Onks Outi? Outi Heiskanen voisi esimerkiksi Berliinin akatemian toimesta myöntää... se voi huiskia sen miekan kanssa. Niin, sillä on se miekkakin. Totta. Tästä tulisi kans dosentti. Joo joo. Kyllä, jos tätä Bukefaaloksesta tuli asiana. Oma hevonen. Rauhallisesti hengittäen lähdin taluttamaan poikaa lammen ympäri. Se astui mun varpaille. Jäi poikittain polulle, melkein torpas pyöräilijä ja talin henkilökunta komensi meidät takaisin. Seuraavana päivänä Jesse ratsasti sen kanssa viereisessä lähiössä. Meni kanttikivetysten yli ihmisten reittejä, eikä sillä ollut edes oikeaa kypärää. Talin henkilökunta torjui, että se meno oli epäilyttävää, mutta ne ei saaneet sitä kiinni. Ja mä olin kade, että se uskalsi mennä vieraisiin paikkoihin. Anna sanoi, että oli nähnyt monta ystävyyssuhdetta ajavan karikoiden, kun ystävät omistaa yhdessä hevosta. Kaikki hevosen omistajat on hulluja. Kaikki kilpailee siitä, kenestä hevonen pitää enemmän. Kenellä on rakkaus ja kovempia kokemuksia. Loppukesästä Jesse laukkasi ilman satulaa. Niityllä, nakuna. Kai se voitti. Meillä oli hevonen, päästiin omistajien kastiin. Meidän sana oli laki, vaikken saanut sille edes kuolaimia suuhun. Hanna loi meille tukiverkon, että päästiin alkuun. Saatiin kalustua lainaan. Eläimen hoidosta vastattiin siitä eteenpäin joka ikinen päivä. Poika teki jo ekalla viikolla asioita, mitä muut oli päättänyt pitää mahdottomina, ettei joutuisi haastamaan itseään sellaisiin riskeihin. Meidän päämäärä oli Turku. Joten lähialueiden valtaus on helppo. Hanna alkoi pian ärsyttämään toivotun pojan käytös.
kun hevonen oli oma oltiin vastuussa sen huonosta käytöksestä muillekin, jotka sitä käsitteli. Siitä tuli oma vika. Mä pelkäsin, että se laskee sen jälleen myyntihintaan. Sitä luki sen käytöksestä, miten muut oli sen kanssa toimineet. Kun se oli oppinut jonkun hölmön tempun, ettei pysynyt paikallaan vesiboksissa tai rynny syömään puskia lenkillä, niin syytti siitä muiden lepsuilua. Sitä, mitä mieltä siitä oli, vaikutti kaikki, mitä siitä puhuttiin. Se hevonen on tavallaan juoru siinä eläimessä. Jos sen persoona oli siellä itse jossain, niin sitä ei olisi edes tunnistanut. Ja mitä omistajat puhuu hevosistaan, ne puhuu oikeasti itsestään, perustelee hevosen kautta, minkälaisia on tai unelmoisi olevansa. Vein kesän mittaan mun lapsiakin talleelle. Helka kutsuu kaikkia hevosia pojiksi. Okko sai sen pysähtymään ja liikkumaan itse. Ainakin ne tulee muistamaan sen nimen oikein. Pyydän teitä, taiteen akateemikko Outi Heiskanen, tarkastamaan Suomen hevosen toivottu poika ja harkitsemaan dosentuurin myöntämistä Bellinin akatemiaan. No miten mä sen tarkistan? Vain akateemikko voi tietää. En mä tiedä yhtään, kun mulla on tää sateenvarjokin, niin vois mä tervehtiä sitä. Voi. Niin, no näin. Joo. Mä oon nostaa sinne. Saanko panna sulle hattu päälle? Minä Outi Heiskanen myönnän teille toivottu poika dosentin Aron Bellinin akatemiassa opetusoikeuden vastaavissa oppilaitoksissa. Nyt jo mun puhelin soi. Ootas, mä annan pojalle. Ostaa kivonen porkaa. Nyt on hevosesta tehty dosentti, minkälainen olo on? No, oikein hyvä. Istutaan autossa. Pinnat on päällystetty harmaalla tekonahkalla. Ollaan matkalla koulutukseen, tapaamiseen tai ostamaan jotain hevostavaraa. Tänä vuonna ollaan ajettu enemmän kuin koskaan. Hevosihmiset autoilee paljon. Liikutaan vanhoja karjateitä tekonahkakuplissa. Alkuvuodesta Päivi valmisti mulle ratsastusliivit auton penkistä. Niitä ei voinut käyttää matkalla, oli liian kuumat. Malmströmin chapsit jäi samasta syystä. Istuttiin pari vuotta sitten Pekan kanssa paljon autossa. Se oli järjestänyt mulle töitä Nokian kaupungilta. Katkoin vesakkoja ympäristötaideteosten ääreltä ja yritin pitää taidemaisemasta huolta. Fyysistä työtä, jossa tajus omat rajansa ja materiaalien rajallisuuden. Budjetti oli tiukalla ja kohteet, mitä kunnostettiin metsässä. Kun tiputti ruuvin, Pekan piti ajaa 20 kilometriä hakeakseen uusi. Mulla ei ole ajokorttia, niin ei sen olisi mua auttanut. Puhuttiin autossa, että moottoritie maksaa 6000 euroa metri. Tai sitten mä muistan väärin. Hän kuulostaa isolta summalta. Kun opin, miten monta työtuntia vesakoiden raivaaminen teidän varsalta vaatii ja mitä se maksaa, niin mä aloin nähdä maisemaa eri tapaa. Jos sitä työtä ei tehtäisi vuoteen, se maksaisi vielä enemmän, eikä autot pääsisi liikkumaan. 6000 euroa per metri. Siihen sisältyy kaiteet, jotka estää ratteihin torkkuvia lippumasta penkkaa. Ja tuloksena on maisema, jota kukaan ei halua nähdä. Ihmiset on iloisia, kun ei näe tätä maisemaa. Suunnittelin reitin tietokoneella. Etsin meidän Espoon tallelta 30 kilometrin päästä seuraavaa tallia. Soitin ja kysyin, että voidaanko tulla yöpymään hevosen kanssa. Hanna ja Pietari oli niin syvällä toiminnassa, että osallistuisi myös kaupungit yhdistävään ratsastukseen. Kun meitä oli monta, päätettiin ottaa matkaan myös lisähevonen, että pojalla olisi lajitoveri seuraa matkan aikana. Okei, 35 kilometriä matkaa. Oletko innostunut lähteä? Ratsastettiin ensimmäinen etappi keskikesällä. Soukan rantatietä Espoonlahden kautta. Länsiväylän myönteisesti Kirkkonummelle. Keskeltä kaupunkia. Huippusuoritus aloittelijoille. Hanna jäi hevosen alle, mä kaadun pyörällä alamäessä ja Jesse valitti koko matkan, että mennään liian hitaasti. Riideltiin vasta perille. Ohi pyy, räilispiido asui sija, tur, peitapapparaisia, jotka oli siinä kesänä. Sijoittaneet osinko rahansa, ultra kevyisin katu pyy. Ultra kevyisin katu pyörin, ultra kevyisin katu pyörin. Tykitettiin metsässä kahdella hevosella, tykitettiin kaadulla kahdella hevosella. Toivottavasti se näkyy. Lisäs niiden syrjätyymistä entisestään. Tarpeen ostaa lisää navigaattoreita Mersuun ja rakentaa korkeampi aita.
Seuraavaan ponnistukseen oli 1,5 kuukautta. Kävin etsimään seuraavaa tallia 30 kilsan säteeltä. Muutamat, joille soitin, käytti tilannetta paineen purkamiseen. Ratsastatte hevosella. Kuulostaa oudolta, ei ihan järkevää. Miksi ette pyöräile? Luinkin tästä lehdestä, ideahan on typerä. Tämähän on eläinrääkkäystä. Jesse oli aina pervolla tavalla tyytyväinen, kuin ihmiset ivasi. Niiden rajallisuus tuli ilmi ja torjunnan myötä meidän kapinallisuus oli perustelumpaa. Se on supersaijalainen. Sen pitää saada kriisi päälle, että tietää mitä seuraavaksi tehdä. Se pitää koko ajan pientä kiukkua yllä. Tiedusteltiin loppureitti autolla. Mulla oli GPS-laitteessa hentopunainen viiva merkkinä siitä, mistä mentäisi. Ja reitin ajaminen, se oli samanlainen tunne kuin vahvistaisi luonnospiirroksen viivoja. Reitin ratsastaminen vaikutti ekaa kertaa mahdolliselta. Pietari järjesti Ylen lähetysauton, että olisi tehnyt suoraa lähetystä matkan päältä, niin kuin joltain kuulennoilta. Hanna ja Jesse järjesti työnsä ja arkensa, mutta just ennen lähtöä toinen hevonen, joka oli hollilla, lehmävärinen Lare, sairastui ja toivottu poika sai haavasta impparin, vähän niin kuin vettä polveen. Jouduttiin siirtämään lähtöä 2 viikolla. Kaikki meni uusiksi. Hanna ei päässyt osallistumaan täysillä seuraavaan lähtöön, koska sen työt alkoi. Pietari oli hetken epävarma, mutta sanoi sitten, että irtisanoutuu, jos on tarvis. Tällaista on elämä hevosen ehdoilla. Uusintalähtö tehtiin Turusta Helsinkiin päin. Tultiin edellisenä iltana. Poika yöpyi vierastalleilla kaupungin laitamilla. Se oli hevoton heti aamusta alkaen. Onneksi meillä oli vain yksi hevonen huolena. Tuomiokirkolla Jesse yritti Hannan kanssa pitää sitä aisoissa samalla, kun mä vastasin toimittajien ja yleisön kysymyksiin. Leena esitteli New Performance Festivalin katalogin samalla, kun poika pukitteli uusia satulalaukkuja. Jesse kamppaili pitääkseen pokan. Lähti kävelyttämään sitä kirkon ympäri. Varoittamatta Heikki Mikola ja Kullannuppu sattui paikalle. Ne oli tulossa saattelemaan meitä matkaa. Seura rauhoitti poikaa heti. Oltiin nähty Mikola ja Nupun kanssa kevään mittaan. Ne liikkuu Turun keskustassa ratsukkana. Tekee juuri sitä, mistä paasattiin. Todistaa, että hevoset kuuluu kaupunkiin ja on osa maisemaa. Niiden näkeminen tekee ajatuksesta totta. Turku-Helsingin matkan jälkeen ne tuli esiintymään niille festareille. Ne johdatteli yleisön kaupungin läpi, jotta ihmiset näki, mitä mahdollista se on. Julistettiin samassa ratsastaminen taiteen ja muotoilun tekniikaksi. Se oli koko projektin parhaita vaikutuksia. Kuljettiin Mikola ja Nupun tuolla kaupungista itään kevyen liikenteen väyliä pitkin. Ne hyvästeli meidät ja jatkettiin sorateita männiköissä. Sateen jälkeen virtauksia rikkomia alamäkiä ja peltomaisemaa. Hanna lähti Helsinkiin. Löydettiin ekalle vierastallille ja poika sai karsinan. Urakan jälkeen hillittiin kiukkua juomalla kaljaa. Nahisteltiin matkanopeudesta. Pietari leikkasi radiolähetystä ja ulkona myrsky. Jos ei päivässä mene kierros hokkeen, niin ei se mikään retki ole. Seuraavana aamuna mentiin Pietarin kanssa maratonin etäisyyssateessa. Jesse oli autovuorossa. Pyörä lipui keskemmälle tietä ja hevonen laitaa. Strategiana oli vallata kaistaa ja maisemaa. Kuljettiin kalliolouhosten välissä pujottelevaa tietä. Metallisten kännikaiteiden välissä meni tukkirekkoja kahteen suuntaan. Sen perään Rungonsalmen sillan yli. Tiettävästi toisena ratsukkona maailman historiassa. Matkan varren ratsutalleja ei yhdistänyt toisiinsa mikään muu kuin se, että oltiin niitä läpi kauttakulkumatkalla. Jokaisella oli omat tapansa. Heido. Kesti aina tovin ennen kuin emänät alkoi jakaa osaamistaan. Hevoskulttuuri on naisten vastuulla. Niitä jännitti meidän läsnäoloja ja ne pelkäsi, että miten arvioidaan niiden hevostaitoja. Tällaisia ratsastuksia pitäisi tehdä säännöllisesti, että eri tallien kulttuurit sekoittuisi. Jessellä oli 3. aamuna ratsastusvuoro kohti auringon nousua. Pyöräilin pojan rinnalla ja me leimaannuttiin toisiimme. Leimaantuminen on se tunne, kun seuraa vieressä kulkijaa ilman, että itse huomaa. Oli taas satanut ja tukkipuolet oli jyrkkiä ja liukkaita. Noustiin mäkien laelle ritirinnalla, yhtä hengästyneenä. Sorateillä kikkailtiin. Jesse työnsi mulle vauhtia hevosen selästä. Poika tuntui katsovan mua koko ajan suoraan silmään. Sen hengityksen tunsi etäältä asti. Hienosti. Päivän päätteeksi istuttiin maatilan keittiössä ja oltiin tervetulleita. On niin hienoa, kun jotain tapahtuu, meille sanottiin. Käytiin pellonlaidessa hakemassa ruokaperunoita ja tajusin, että totta,
Tämä on oikea tapahtuma. Oikea hevonen ja oikea ryhmä. Sauna-aikaan poika karkasi laitumelta, kun se kadotti katsekontaktin tallin toisiin hevosiin. Sen perään tunnistettiin ontuma. Juoksutin sitä tilan omistajan katseen alla ja todettiin, että se on parempi tarkistaa eläinlääkärillä. Asfalttiraitilla kehittynyt rasitusvamma oli pieni, mutta meillä oli keskeytettävä matka, että se vakavuudesta saataisiin varmuus. Väsynyt se ainakin oli. Kuljetettiin se trailerillä kotitalleille. Käytiin kuvauttamassa varmuuden vuoksi. Se maksoi ihan järkyttävästi, mutta ajattelin sitä investointina. Se takasi, ettei kyse ollut rakennevammasta, että sen saisi myytyä. Loppumatkaa taas siirrettiin 2 viikolla. Parhaimmillaan se ratsastus oli, kun siitä sai tehdä monta päivää putkea. Parin päivän jälkeen aina tuli semmoinen olo, että pystyy tekemään mitä vaan. Vaikka hevonen ja ihminen ei luota toisiinsa, ne voi kehittää rutiini ja laittaa henkeänsä sempaattiksi. Tunneella irralliselta tuntunut sanasto alkoi löytää paikkaansa. Oivallettiin, että avujen tarkoitus on auttaa hevosta, että kun havaitsee takaa tulevan tukkirekan, niin ilmoittaa siitä jännittämällä ulko-ohjaa, homma hallussa. Lopulta ääntelee koko ajan niin kuin kommunikoisi hevosen kanssa. Pojan toivottua jatkettiin matkaa. Tällä kertaa Kirkkonummalta Turun suuntaan. Oli vielä 3 päivää takia jäljellä. Elämän kanssa matkustamisen ilo oli siinä, että ihmiset tuli juttelemaan meille tauoilla. Porukka tiedusteli paikallislehdiltä, että missä kohdin edettiin. Ajoi meidän perässä ja toi toivotulle pojalle leipää. Oli aina 2 minuuttia aikaa ja ne kertoi, että kuinka niiden kodin työhevonen oli aikanaan ruokittu. Että miten se aina nappasi hihasta ja heitti pallilta, kun sitä oli pienenä poikana valjastanut. Viimeiseen etappiin Hannakin pääsi osallistumaan. Ne ratsasti Pietarin kanssa Tammisaaren kaupungin läpi kohti Tenholaa. Seurattiin niitä Jessen kanssa autolla. Ne meni vapautuneesti omia reittejä ja me eksyttiin toisistamme. Saatiin ne kiinni sillalla, minkä olin rankannut ongelmakohdaksi. Tiedustellessa nostosillan metalliset rakenteet näytti samanoloisilta kuin ne karja-aidat, jossa Lare meni lukkoon ja hyppäsi Hannan päälle. Silloin ekana ratsastuspäivänä Kirkkonummalla. Loppukin meni hienosti. Sonja tuli niitä vastaan ja ne laukkasi sänkipellolla. Illalla syötiin pullia. Ennen auringon nousua ruokittiin hevoset ja viimeisteltiin matka Jessen kanssa. Se suoritus oli onnistunut, koska ei riidelty ääneen. Cowboy-leffoista jää semmoinen vire, että länkkärit olisi ollut jurottajia. Tämän matkan perusteella voidaan sanoa, että se oli täysin päinvastoin. Ne on olleet sosiaalisesti suvereenejä. Me haluttiin jättää pysyvä jälki kaupunkien väliseen maisemaan, jonkin sortin graffiti. Valmistettiin Jessen kanssa vierastalleille alumiiniset juhlalautat lahjaksi. Sellaiset, mitä saa palkinnoksi, kun osallistuu kilpailuun. Seinälautat on varmaan löytäneet paikkansa matkan varren tallien satulahuoneista ja seinuksista. Ne töllöttää siellä muistuttaen, että 30 kilsan päässä on toinenkin talli, jossa on toinenkin lautta, ja että niiden välin on mahdollista ratsastaa, että on olemassa mahdollisuus ratsastaa. Kun ne tallit lahoaa ja hylätään, niin niiden raunioista löytyy alumiinikylttejä ja tiedetään, että ne liittyy johonkin, että jotain on tapahtunut. Koko vuonna ei löytynyt toista porukkaa, joka olisi ratsastanut Helsingistä Turkuun. Mulla on ainoat. Me tarvittiin toivottua poikaa enemmän kuin muut. Mutta se tykkää enemmän hevosista kuin ihmisistä. Mä olen kuitenkin varma siitä, että ne kuukaudet oli sen elämän parasta aikaa. Eläinsuojelijat on urpoja, jos ne edistää eläimen ja ihmisen erillään pitämistä. Tähdätään ennemmin siihen, että lisätään meidän yhteistä olemista ja yhteistä kärsimystä,